Joskus oikein hyvä alku otteluun vaihtuu todella vaikeaksi illaksi. Niin kävi myös tänään, mutta niin vain KalPa nousi voittoon loppujen lopuksi KK:sta voittolaukausten jälkeen 5-4. Käydään kuuntelemassa valmentaja Sami Kapasen ja hyökkäjä Mikko Nuutisen kommentit tästä ottelusta. Valmentaja Sami Kapanen, kuinka vetäisit päättyneen ottelun yhteen? No, lopputulos hyvä. 2 pistettä. Helpon kautta ei tullut. Pitää olla tyytyväinen meidän pelin alkuun. Me saatiin riittävän määrän maaleja. Pelin kokonaisuus oli aika hajanainen meillä. Me pystyttiin kolmanteen erään niin tekemään tuohon iso tasoitusmaali. Meillä oli hyvä alivoimapelaaminen tuohon jatkoajalle. Jatkoaika oli ihan hyvää pelaamista. Ja tietysti se, että rankkarikissa voitettiin, niin kääntyi positiivisen puolelle. Me jätettiin aika paljon kuitenkin parannettava huomiseksi myös. Huomenna tosiaan pelataan jo Kouvolassa. Milloin joukkue lähtee sinne? Huomenna aamun aikana. Tuossa tullaan hallille ja vähän hikoillaan, verytellään. Ja vaille 11, niin bussi starttaa kohti Kouvolaa. Et otetaan matkalla vähän einestä mahaa ja valmistellaan itsemme sitten kohti seuraavaa peliä. KalPa-pelaaja Mikko Nuutinen, mitkä ovat päällimmäiset fiilikset tästä, voisi sanoa, vuoristoratamaisesta ottelusta? No hyvä, että saatiin voitto sitten loppujen lopuksi vähän vaikean kautta tosiaan, mutta jäi kismittää ja nälkeä tietysti huomiselle, että olisi ollut kyllä 3 pinnaa otettavissa, mutta hyvä, että saatiin voitto. Mitkä ovat ne konkreettiset asiat, joita täytyy huomiseksi parantaa? No täytyy tavallaan pystyä pelaamaan ihan se 60 minuuttia sitä samaa peliä. Et nyt kaveri sai vähän halpoja maaleja ja lamaannuttiin niistä vähän turhaa. Semmoinen pitää saada pois tuosta pelistä. Teit itse tänään 2 maalia. Voiko sanoa, että nuo olivat sellaisia tyypillisiä maaleja sinulle? No en minä siitä tiedä. Huolto oli antanut niin hyviä maaleja tähän peliin, että sattui menee tällä kertaa. Heitit erään tsekkilegendan tuuletuksen maalin jälkeen. Mistä se kumpusi? No en tiedä. Sitä vuosien varrella silloin tällöin tullut käytettyä ja kaveri istuu kausikorttipaikalla siinä yhdessä katsomassa, mihin sen terveyksen tein, niin päätin vaan morjestaa hänelle sen maalin jälkeen. Eli KalPan kausikorttilainen saa aina enemmän. Loppuun vielä lyhyt yhteenveto omasta kaudestasi. Mitä sanoisit siitä? No joulu asti oli ihan hyvää tasaista tekemistä. Et nyt on ollut viimeinen kuukausi vaikea vähän itselle, mutta niin se on ollut vähän joukkueellakin ehkä, mutta no jospa se tästä taas lähtee.